yksi mun lempiraamaton paikkoja, ne on Johanneksen evankeliumin 6. luvun jae 68, joka on tänään tässä esillä. Siinä Simon Pietari vastasi Jeesukselle, Herra, kenen tykö me menisimme, sinulla on iankaikkisen elämän sanat. Tämä lause liittyy Johanneksen evankeliumin 6. luvussa olevaan pitkään keskusteluun. Ja ekaksi mä sanon muutaman ajatuksen koko tästä 6. luvusta, joka on hyvin mielenkiintoinen luku. Siinä nimittäin aluksi kuvataan ruokkimisihme, jossa Jeesus siis muutamalla leivällä ja muutamalla kalalla ruokki valtavan kansanjoukon. Sen jälkeen välittömästi Jeesus pyytää opetuslasten lähtemään veneellä järvelle ja siellä tulee tosi kova myrsky. Niin, että kokeneet kalastajatkin on aivan hukkumaisillaan. Mutta Jeesus tyynnyttää myrskyn ja sitten porukka pääsee toiselle rannalle. Mutta siellä toisella rannalla on ihmisiä, jotka ovat kulkeneet järven rantoja pitkin ja pyytävät Jeesukselta lisää leipää. Sillä se oli hyvä diili, että saatiin ilmaiseksi aika hyvät ruuat. Tässä vaiheessa Jeesus alkaa pitää puhetta, joka on tämän Johanneksen 6. luvun pitkä puhe, yksi Johanneksen evankeliumin pisimpiä puheita ja myöskin tosi vaikea käsittää. Katsotaan siitä seuraavaksi yksi jae. Tämän luvun jakeessa 35 Jeesus sanoo, minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan isoa, joka uskoo minun, se ei koskaan janoa. Kuulijat ovat tässä kohdassa aivan ymmällään, ei voi olla mahdollista, että joku ihminen sanoo itsestä, että minä olen elämän leipä. He rupeavat puhumaan siitä, miten Mooses antoi mannaa taivaasta, mutta ei hänkään ollut mikään elämän leipä. Jeesus ei tee kuitenkaan asiaa kuulijoille yhtään helpommaksi. Itse asiassa hän vielä lisää kierroksia ja panee sen vielä vaikeammaksi. Katsotaanpas toinen jae vielä tästä luvusta. Ja kesä 54 on kirjoitettu Jeesuksen sanat, joka syö minun lihani ja juo minun vereni, sillä on iankaikkinen elämä. Ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Siis joka syö minun lihani ja juo minun vereni, joka on tietenkin jälleen kuulijoiden kannalta täydellisen käsittämätöntä. Ei kukaan voi antaa lihansa syötäväksi eikä vertansa juotavaksi. Me voimme tietenkin tässä nyt sanoa tekstin ohi, että tämä Johanneksen 6. lukuhan on nimenomaan Johanneksen evankeliumin ehtoollisteksti, koska Johanneksessa ei ole ollenkaan ehtoollisen asetussanoja, että ne ovat tässä luvussa. Mutta kun palaan vielä tuohon alkuperäistilanteeseen, niin siellä siis kuulijat loukkaantuvat Jeesuksen käsittämättömään puheeseen ja kyllähän se siltä ihan varmasti kuuluikin. Ja niinpä ne lähtevät yksi toisensa jälkeen pois ja lopulta käy niin, että paikalle jää enää pieni kourallinen joukko Jeesuksen opetuslapsia. Ja tällöin Jeesus sanoi opetuslapsille, että tahdotteko tekin lähteä pois? Ja siihen tilanteeseen tulevat nämä Pietarin legendaariset sanat, jotka hän sanoo, Herra, kenen luo me menisimme? Sinulla on iankaikkisen elämän sanat. Mä olen miettinyt, mitä Pietari mahtoi tuossa tilanteessa ajatella. Tekee mieleni veikata, että hän ajattelee, että kuule Jeesus, ei mekään ymmärretä sua yhtään. Ei pätkääkään. Mutta Jeesus, jos me lähdettäisiin sinun luotasi pois, niin mihin me sitten menisimme? Mikä olisi vaihtoehto? Kuka olisi vaihtoehto? Ketä seuraisimme? Kuka meitä sitten auttaisi? Kuka johdattaisi taivaaseen? Kuka antaisi meidän syntimme anteeksi. Jeesus, emme ymmärrä sinua, mutta seuraamme. Emme lähde pois, sillä sinulla on iankaikkisen elämän sanat.